Nyt ollaan ikiaikaisten asioiden äärellä, eli tulen äärellä. Ja tästä itse asiassa itselläkin se syvempi kipinä grillaamisen lähti tämän brändin kautta, eli Karelia Grill. Tänään tehdään pikkusen loimulohta tällä. Tää on enemmänkin tunnelmatulisia, mutta tälläkin pystyy lohta loimuttamaan. Grillailuun ei tyypillisesti kuulu olut, mutta kokeillaan nyt tämän kerran. Joo, ihan suun myötästä. No niin, ja seuraavassa videossa tehdään sitten loimulohipiirakkaa kaasugrillissä. Se kuulostaa todella eksoottiselle. Katsotaan, mitähän siitäkin tulee. Ota chillaa ja seurantaan TikTokissa, Instagramissa, Facebookissa ja YouTubessa. Chillaa ja PPQ.